Autoa lähestyy Primonte Finlandian osallistujat Madcroc yhteistyössä ryhmä ja lämminverisille 1620 metriä. Lähtöauto liikkeellä poissa 10 Van Kronos. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään alussa ja ratkaisevasti numero 8 Alien Scout laukkaa 2 Adde SH keulaan karauttaa 5 Target Kronos, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Ulkoa tulee 7 Janis Joplin Boko ja sitten toisella 6 Geris Wolverine, kun tullaan etusuoralle ja reipasta tullaankin 5 Target Kronos kyydissään Anette Antti Roikoon johtopaikalla. Sitten 7 Janis Joplin Boko toisessa ulkona 6 Geris Wolverine, kun 500 metriä tulee täyteen ja avauspuolikkaan väliaika on 11.7. Kolmessa ulkona on 9 Prime Lini johtavana, takana 4 Gambling Face, sisällä kolmantena 3 J.H. Mannerheim, neljäntenä 1 Shot Proof. Etukaarteesta on 900 metriä matkaa maaliin ja johtopaikalla jatkaa 5 Target Kronos. Sen takana 4 Gambling Face, toista rataa 7 Janis Joplin Boko perässään, 6 Geris Wolverine, sitten 3 J.H. Mannerheim sisällä kolmantena ja kiriin iskee numero 6 Geris Wolverine, kun kierros on täyttymässä ja tonni väliaikaan numerolle 5 Target Kronos lukemat kellossa 13.0. Target Kronos saanut rinnalleen numeron 6 Geris Wolverine, johtavaa seuraa 4 Gambling Face, sitten 7 Janis Joplin Boko, 3 J.H. Mannerheim, 9 Prime Lini ja 1 Shot Proof, mutta kärkipari on tehnyt pienen eron seuraaviin. 5 Target Kronos saa kovaa painetta numerolta 6 Geris Wolverine ja ruotsalaisvieras siirtyy johtoon, kun tullaan loppusuoralle. Kolmantena 4 Gambling Face, 6 Geris Wolverine johtopaikalla. Toisena tulee numero 5 Target Kronos. Sitä pyrkii haastamaan vielä 4 Gambling Face, 1 Shot Proof. Mutta täysin murskaava on iltapäivän avauksessa Geris Wolverine Jonathan Carré. Viimeiset 500 metriä 10,9. Last 500 to 10.9. Ja lähdön kaksi esittelyyn aikaa 15 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 6 Geris Wolverine Jonathan Carré tuloksella 12.0. The winner is number 6 Geris Wolverine Jonathan Carré, time 12.0. Ja tänäänkin voittajahevosten taustavoimat kuljettaa kaarteesta taksi Helsingin auto seremoniapaikalle valmentajille, hoitajille ja varikkoalueella oleville omistajille, siis autokyyti seremonioihin. Vihar Biel, Istalkurvan, efter loppet för tränare, skötare och ägare. Taxi Biel.
Ensimmäinen lähtö oli Primonte Finlandia yhteistyössä Mad Croc. Mad Croc on kansainvälinen tuotemerkki, jota myynnissä on yli 40 maassa. Ja se on myös suomalainen yhtiö ja Vermorenan uusi yhteistyökumppani. Ja Primonte Finlandian ylivoimaisen voittoon numero 6 kilpailut Gear Chase Wolverine ohjauksesta ratsailla oli Jonathan Karre. Jörgenes Eriksson on hevosen valmentaja. Deluxe Trotting Meilerdalen HB on omistajat ja Emily Forsberg on kasvattaja. Voitto tulos 12-0 on Primonte Finlandian uusi kilpailuennätys. Lämpimät onnittelut. Congratulations. Voittaja on onnittelemassa Ari Laaksonen Mad Crocilta. Lähtee aika kansainvälisellä tavalla tämä sunnuntaipäivä vauhtiin, nimittäin voittaja on GRJ's Wolverine, sen omistaa Deluxe Trotting Mälardalen Ruotsista. Valmentaja on Jörgen S. Eriksson, hän on ruotsalainen, ohjastaja Jonathan Karr, hän on Ruotsissa vaikuttava ranskalainen, ja sitten hevosen hoitaja, hän on puolestaan norjalainen, Mili Bö. Jonathan Karr, stor grattis. Tack. Det var överlägsen hästen i det här loppet. Vet du det innan loppet att du har den bästa hästen? Jag vet på bästa häst, men jag vet en bra chans. Jag rider en gång i Sverige 1600 meter, 12,8. Idag jag vill inte så snabbt starta försiktigt första 500 meter. Jag tittade den lite kort rock i finish. Därför jag attackerade sista 700 meter. Men så fint. Sista 510,9 och segertiden det var 12,1. Ja, men den är fin häst. Jag vill åka i Frankrike, men den häst är bra. Hän tiesi, että hänellä on hyvä hevonen, nopea hevonen tähän lähtöön. Hän oli Ruotsissa ajanut sillä mailin kerran 12,8 vauhtia läpi ja tiesi, että kyllä sillä varmaan tänään pärjää ja hienolla, helpolla tyylillä tämänpäiväinen tulos tuli. Jonathan Karre, berätta lite om din själv. Du hade 70 seger i Monte i Sverige förra år. Så man kan säga att du är Sveriges bästa Monte-kusk. Är det sant? Ja, jag rider många bra häst och alla i bra form, alla bra lopp. Många tränare hjälper mig och därför jag vann många lopp. Men inte bara till mig. Beskötare, tränare, ägare, alla hjälper. Eli hän kiittää tässä omistajia, hoitajia, valmentajia, jotka ovat häntä auttaneet tässä saavutuksessa. 70 voittoa hän ajoi viime vuonna Ruotsissa Monte-lähdössä. Men du är från Frankrike. Hur många år har du varit i Sverige? 7 år. Du trivs bra? Ja, jag är flyttat på Umeå, men ingen bra resultat. Efter 3 år jag vill flytta. Och jag ringer en manager, en person på att hjälpa mig och kommunikation och prata med tränare efter mycket bra resultat komma. Eli 7 vuotta hän on asunut Ruotsissa, ensimmäiset 3 vuotta menivät vähän niin ja näin, mutta nyt on tulosta todellakin ryhtynyt tulemaan ja hän on todella yksi Ruotsin parhaasta Monte-kuskeista. Hyvät ystävät, GRJ Wolverinen ohjastaja, ranskalainen Jonathan Karr ja Jörgen S. Eriksson on hevosen valmentaja. Stor grattis för dig. Tack så mycket. Vad tyckte du innan loppet om GRJ Wolverines chans? Klart att det var en chansning. Vi har startat lite enkla lopp i Sverige och var osäker på motstånd och jag hade stor respekt för ADSH innan här som jag har sett mycket i Sverige som är riktigt bra häst. Ja, det var riktigt bra prestation idag. Någonting du väntat? Ja, det hade jag väl, men det här var kanske det tuffaste hittills. Och dels den här resan hit och se att han fixar det. Nästa plan för den här, det kanske är att åka till Frankrike med hästen. Till Frankrike? Ja, Jonathan han är ju därifrån och han har varit på mig redan sedan han redan här första gången att det kanske är dit vi ska testa. Eli Jörgen Eriksson kertoi kehuhevosta, se on todella hyväksi osoittautunut ja ensi talvena on sitten mahdollista, hyvin todennäköistäkin, että lähdetään Ranskaan tämän kanssa kilpailemaan. Berätta lite om dig själv. Unkille Jörgen Eriksson, vi här i Finland vet kanske inte om dig, men berätta.
Nej, 35 år är tränare utanför Eskilstuna. 45 hästar i träning. Vi är 7 anställda som jobbar i stallet och bara varmblod. Här har vi en svensk som ser glad ut också. Det finns några. Nej, men det går bra för oss. Vi vann 50 lopp förra året och det är klart bästa året hittills. Vi hade några riktigt bra hästar och nu har vi med oss 2 till här som också är fina. Eli Eskilstunassa mies vaikuttaa, 50 voittoa viime vuonna tuli hänelle ja hyvin on viime aikoina kulkenut tähän kehuun noita sinikeltaisia väreitä, jotka tuolla yleisössä Ruotsin liput liehuvat. Till slut, du har andra hästar också idag. Ska vi ses igen här i vinnarcirkeln? Jag hoppas det, men det här var klart bästa segerchansen idag. Okej. Stort grattis, Jörgen. Kiitos paljon. Oho, Jörgen Eriksson puhuu suomea. Onneksi olkoon, stort grattis. Tulojärjestys lähdössä 1.6 Gert Gis Wolverine, 5 Target Kronos, 3 J.H. Mannerheim, 6.5.3. Todellakin Jörgen Erikssonilla muitakin hevosia tänään, mutta hän mainitsi, että kyllä tämä ylivoimaisesti oli se päivän paras sauma, tämä GRJ's Wolverine tässä ensimmäisessä lähdössä. Mutta voihan se olla, että tapaamme uudestaankin. Esimerkiksi lähdössä numero 6. Eriksson itse ohjastaa Precious Thing nimistä hevosta. Hän valmentaa sitä. Kohtaa kovan porukan Dragonsparin Rosimannen kumppanit, mutta oli tosi hyvä viimeksi tuossa Örebro voitossaan, joten ehkä tapaamme vielä Erikssonin kanssa. Mutta sitten on aikaa esitellä tämän päivän Prix Montefinlandian voittaja. Mehän saimme kilpailuennätyksen heti tähän kärkeen. Oliko se niin, Joonas, että voittotulos tarkentui 12-0 tänään? Kyllä, 12-0 uusi kilpailuennätys. Segertiden, det var 12,0. Ny rekord i den här tävlan, 12,0. Och det är Gergis Wolverin ja Jonathan Karre tässä vielä kunniakierroksella. Jörgen Eriksson, hevosen valmentaja, ja Mili Böe on sen hoitaja. Onneksi olkoon Mad Croc Prix Montefinlandian sankari GRJ's Wolverine. Ehdottomasti yksi Finlandia-ravien iloisimpia asioita on kohdata kansainvälisiä vieraita ja päästä näkemään heidän suorituksiaan. Ja sitten lähdön jälkeen pääsemme ihastelemaan heidän taitojaan. Jonathan Karre, ranskalainen, joka on 7 vuotta siis vaikuttanut Ruotsissa ja kuten kuulitte, ottanut kielenkin hienosti haltuun. Hän tekee mahtavaa työtä Ruotsin paras monttekuski viime vuoden näytöillään.